Mitä? Eikö juokse vai? Juokse. Joo. Käsi puhuttuu niin saatuun. Kohtaa tuolla radalla. Et sen voi tehdä, että tulee välis esimerkiksi tuolta varikolta tuohon ratavarikolle ja odottaa niin kauan, että ryhmä on mennyt ja voi taas ajaa sen ryhmän kiinni ja jättäytyy sitten taas tuohon ratavarikolle. Voi silti ajaa kovaa, kunhan ei ohita. Ja varikolla poistuminen tulee tuolta ja lähtö radalle tuosta. Mistään muualta ei saapuu varikolle, ei tuosta eikä tuosta. Ei, joo. Kaksi hetkiä. Se on auki toi alapukki vissiin vielä. Ei, mutta kuitenkin. Mä aukasen tuon tosta lähtöä. Siellä väsen. Joo. Ei, sen pitää olla kaksipuolinen. Voi. Moi. Terve hirvonen. Mitäs tiedät? Ehkä sieltä. Siinä se on. Kyllä se varmaan joku se on. Kuinka? Tän tulee kiostakin meillä. Äkkiä käydään. Kuinka? Onko päivällä? Joo, täällä on siihen on varaa vielä, tuo vaijari on vaan liika piukassa. Onka jumala, että täällä on säätö yläpäässä. Joskin se tulee. On kiristetty niin helvetin. Täällä on hiukan paremmin. Tiedä se olisi ollut. 10 milliä. Kiintoa vain. Kaksi kappaletta oikein. Maksaa 50 markkaa. Tuohon reunalle. Älkää tulko liian aikaisin niihin mutkiin. Silloin ajaudutaan tän ulos. Ajaa vähän hiljempaa, niin kun vauhti tulee pitkään, niin koittaa pysyä vaan siinä radalla. Ei mitään lykätä. Mm-hmm.
Sano mullekin, että kuuntele sitä rutin ja vaikka näkin pyörii siellä koko ajan. Se tuli niin puoli katteelle, niin se katteen paitsi, niin on tällä tavalla. Mikä se on voi? Tää on kasi. Thank you.
sääntelyä. Ja remonttimies työ säädöllä. Huoltoa vaan. Onko sä niin paljon ajanut tuon radalla?